No niin, nyt olisi sitten tämmönen reilu vajaa viikko kisoista. Huomenna tulee viikko täyteen. Kiva pikkunen nöstepöhö pinnassa, niin mennään katsomaan tuosta Ossin kanssa, että miltä inbody näyttää. Katsotaan, ei ehkä optimaalisin aika, mutta tsekataan nyt, kun Ossi sattui tulee tähän Raisioon, niin ollaan nyt tässä Easy Fitillä tällä kertaa jalkaa maskussa. Katsotaan, mitä sieltä tulee. No niin, kilpailut meni sun kertomaan mukaan ihan hienosti. No, mä olin siihen oman suoritukseen tyytyväinen sijoitus. Oli mikä oli ja katsotaan sitten taas ensi kerrottua vielä tavallaan asettumaan tosta, että mitä se on. Mutta tuli joten huikea urakka, että en mä olisi uskonut, siitä lähtö Bondiksesta, niin minkä säkin Lahdessa näit. Tuolla mikrofonilla kuuluu hyvää. Ilä on puolissa. Kuuluu sunkin ääni. Mä en kuule. Sä olin innokas omistaja, haluat selkeästi osallistua tähän videoon. Otetaan sieltäkin. Joo, mutta tosissaan niin siitä lähtökunnosta, mistä lähdettiin, niin kyllä mä yllätyin, että tuohon lavakuntoon päästiin. Ja mistä se visio oli itsellä. En itse oikeastaan näe, että sä olisit hirveästi voinut toimia toisin. Eli tavallaan niin kuin, se oli suurin piirtein sitä, mitä sä kerroit, että sä haet. Ja tietty, kun laji on uusi, niin arvostelulajissa on aina tehty tiettyjä haasteita. Ja mä katsoin nyt tavallaan numeroita ja tää meni just niin hyvin kuin se voi mennä. Niin me päästiin asteittain aika rajusta kulkikunnosta hyvinkin siistiin lavakuntoon. Ja myös silmällä, kun katsottiin kuvia, niin erottuvuus oli mun mielestä aika paljon parempi kuin muilla kilpailijoilla. Mutta tosiaan arvostelulajissa vähän yllätyksiä tulee uusi juttu. Hauskasti näkee nyt kisojen jälkeen, kun olet saanut syödä vähän vapaammin, niin lihakset on todella täytynyt. Et ole kisojen jälkeen tuommoista määrää lihasta tehnyt, mutta paino on noussut muutamia kiloja ja totta kai lihasmassakin siinä samassa. Oletko miten paljon syönyt tänään? Mitäs mä oon syönyt? Aamulla puuron, 2 riisiliharuokaa. Mennään sitä, että mahalaukussa on jonkin verran ruokaa. Riskerän edespäin varmaan jopa alempana, jos mahalaukku on tyhjänä, mutta tänään kun on tankkailu jonkin verran, niin löytyy tuonne reilu 20 yksikköä. Mä väitän, että silloin niin kilpailutilanteessa oli alle 20, mikä on myös niin todella vähän, että sehän ei ole suositeltava tila edes naisen hormonitoiminnan ja terveyden kannalta, mutta kilpailulajissa on sallittua käydä siellä ja nyt rupeaa pikkuhiljaa normalisoitumaan. Mikä sulla ajatuksena nyt sitten seuraaville jaksoille, eli pidetäänkö siisti kunto yllä vai tullaanko maltillisesti ylöspäin? Ei. Nyt on oma vielä vähän vaiheessa, mä tapaan coachin huomenna, mutta mun oma visio tällä hetkellä oli se, että mä lähtisin cycle dietille tästä suoraan. Okei. Okay. Ja pidettäisikin kunto lähestulkoon niin kuin näin huudella. Tuo on silleen tosi kiva, koska sä pääset tavallaan tommosen jaksotuksen ja nauttii plussakaloreista. Mm. Ja sit pidetään kuitenkin sut tosi tiiviis kunnossa. Mm. Tää oli tosi hauska tää sun kokeilu. Mä tykkään siitä, että sä uskallit päästä rasvaan korkeasti. Vaikka se nyt on ollut ihan tarkoituksenmukainen, mutta oli vähän koitettu. Joo, mutta nyt se todennäköisesti korkeintaan muutaman yksikön normalisoituu ja sieltä on helppo sitten taas pelata sitä lavakuntoa seuraavassa kilpailussa. Niin siinä on sun niinku idea, että jos mä haluan tuon cycle dietin niinku ylipäätään koittaa, siis metodina, että miten se, musta tuntuu, että se olisi sellainen, mikä mun sopii, että muutaman vuoden sitä nyt opiskella, nyt olisi sellainen hyvä aika koittaa. Mä haluaisin itse sitä testata, että miten se toimii, miten sen kunnon olisi pidetty siistinä. Joo. Se, että onko se optimaalista ihan lihaskasvun kannalta, en tiedä, mutta jos sitä meidät Suomessa, niin kun, jos me mietitään, että joku Utti Hietalat ja Viljennuksen Peterit ja nääkin, jos isotkin pojat pystyisivät aika dietilla kyllä kehittyä, niin miksei tämmöinenkin mopetti? Mä veikkaan, että se on mahdollista. Ja nyt jos miettii, niin meillä ei kauhean pitkä matkaa niin siihen kaikkein korkeimpaan lihasmassaan, mikä oli aika korkealla rastitusentillä sulla. Se on kehitystä, kun sä saat ton puhkottua tuon lihasmassan ja pysyt siistiä. Ja just se, että käsit, että jos on toi vielä mitä jatkossa, niin lähdettäisiin puskemaan nyt jalkoja, priorisoitaisiin voimakkaasti nyt alakertaa, yläkaupan massat alkaa olla aika hyvä, koska me saatiin tuolla viime oppilla sikapulkia, että me sain selkää, olkaa, kättä rakennettua aika hyvin, koska me priorisoitiin sitä selkää. Joo. Tarkoitus oli mennä sinne bodyin. Mutta nyt jos ottaisiin sellaisen tiukan jalkojen priorisaatiojakson,
jos kunto pysyy siistinä, jos tulee kehitystä, niin syksyllä olisi SM:t. Miksei? Mä katson nyt kansainvälisen kuvin jonkin verran, niin kyllä se niin kuin jalkaosasto on tosi hallitseva. On. Että tavallaan niin kuin oikein semmoinen showdias-ryhmä. On. Hauska katsoa, minkälainen sustakin tulee, kun sä rupeat priorisoimaan sitä. Tämä on kuitenkin siis kova ja lähtökohtaisesti muilta niin kuin prosenttiosuuksia. On, ja mutta siis se, että toki nyt on syksyn lyhyt aika, että jos ehtisi niin kuin 4-5 kuukautta paukuttaa sitä alakertaa täysin priorisoimalla, siitä voi vähän saada aikaan. Mutta sitten ottaisi tavallaan seuraavan kauden ja seuraavinkin soi pidemmän, niin sitten, et eihän se vielä tule olemaan sitä, mitä sen pitäisi. Mutta olisi kiva nähdä, että miten cycle diet yhdistettynä tuo jalkojen priorisaatioon. Sitten ei tarvitsisi olla niin pitkää sitä lavadiettia, että miten se pitäisi sen lihasmassan siellä koivissa. Kyllä. Koska kyllähän toi, että me tehtiin sitä aerobista se 6 kertaa viikkoa treeniin, niin kyllähän mun jaloissa kuitenkin sitten palaa sitä. Ihan kiva katsoa sitten tarkasti just aluekohtaista kehitystä. Pieni sudenkuoppahan siinä voi olla se, että kun tehdään tosi paljon kohdennetusti, että se menee yli. Mutta me nähdään tietty jakso seurannassa, että lähteekö sinne muodostumaan. Lähinnä kai siinä sekin, että tavallaan et ylläpito on yläkropalle, että tavallaan ehkä enemmän sieltä palautumiskapasiteetin kautta, että kun jätetään kevyemmällä se yläkropan treeni, jalat saa enemmän palautumiskapasiteettia. Kyllä. Ei niitä ole tarkoitus myykyttää niinku yli, mutta vaan kääntää sitä. Ja toisaalta syöt niin siististi, niin toisaalta ei tarvii niinku määrällisesti ylipäätään. Kyllä tuo kuulostaa tosi fiksulta. Katsotaan. Siis lähdetään seuraamaan. Semmonen visio. Mutta jos se kunto pysyy siistinä ja jos sinne syksyllä sitä uutta näyttää, niin sitten se varmaan olisi se SM, koska nyt on taas tämän vuoden lisäksi sitten maksettu. Toisaalta nyt on vapaus, kun sieltä ulkomaillakin vapaammin. We'll see. Aika näyttää. Milloin tulet seuraavan kerran tsekkiin? Kyllä. Mitä sä itse meinaat nyt, niin kun, että jos miettii tämmöisen, niin voidaan pitää tätä siistiä, niin miten sun mielestä olisi tavallaan hyvä väli tämmöisen, että jos miettii, että sinä jos sä veikkaat, niin miten paljon sun painon pitäisi nousta niin kuin tässä välissä, että tuleeko se yritä olla siistiä, niin että hirveästi haluat sen nousee? Ei, ja siis tämäkin, niin kuin, tämä tavallaan se on se maksimi, koska nyt, me, niin kuin, nyt on rehellisesti sitä nestepöhöä niin paljon, että tuossa on nyt 2-3 kiloa ihan hötöä. Kun niin pari-kolme mittausta ottaisin tähän väliin, koit vähän fiiliksen mukaan, että silloin kun tuntuu, että homma on vaikka toiminut hyvin, niin otetaan myös paperilisää siellä. Katsotaan, miten se lähtee puskemaan, niin kyllä siinä muutaman kerkeä katsoa. Kyllä. Mennään tuolla pläänillä. Tää on itsellekin tavallaan, että mä ajattelin, pystyykö mä kykeneet tulemaan nyt, kun just on syönyt ja muuta, että onko se. Mutta mä tiedän se itsekin, se on se pieni nestepöhö. Jos nyt tässä katsotaan, rasvaprosentti 9,9, niin se on kuitenkin vähemmän kuin mitä se oli viimeksi, kun mitattiin. Kyllä. Onneksi mä tulin, koska nyt mä taisin olla muuten himas itkemässä sitä, että mulla on pieni nestepöhö, vaan ei tarvi. Mennään kilpailullisen tavoitteen. Tämä on mullekin tosi opettavasti seurata sun tekemisiä. Ja nyt on selkeät painotukset ja linjaukset ja päästään nimenomaan myös lihasryhmäkohtaisesti seuraamaan kehitystä. Toi saa kasvaa tonne, toi jalkojen. Haetaan sinne hallittu epäsu. Mielettömät jalat muuten kovas kuin. Kyllä. Mutta mä kuvailen tosta taas noin niinku vanhaan tyyliin, niin päästä katsoa noin numerotkin tarkemmin ja otetaan siihen se verokkilappu taas rinnalle. Tsekkaillaan muuten. Kannattaa taas tulla käymään. Tulkaa jotenkin katsomaan, vaikka se vähän ahdistaisikin jalkoon, mutta kyllä sieltä tulee välillä positiivisia yllätyksiä. Ei muuta kuin Ossiin jahtaamaan vaan sieltä Facebookin sivuilta, että missä se menee. Painelette perässä. Sä heilee kyllä aika reippaasti ympäri Suomea karkuun, mutta kyllä sen kiinni saa kun yrittää. Hyvä. Kiitos. Yes. Hyvä loppu. Tämähän oli oikeesti niin kuin hyvä. No niin, mä lupasin, että mä näytän nyt vielä nää. Laput ihan pääsee katsoa nämä numerot, jos joku haluaa niitä katsella, niin tosissaan tässä on nämä tämänpäiväiset mittaustulokset. Ja tuossa mulla on vieressä sitten sieltä maaliskuun 24. päivä, eli näissä on nyt semmoinen noin pauttiarallaan kuukausero näissä. Mutta luonnollisesti nyt kisojen jälkeen, tässä kun on hiukan enemmän syönyt ja muuta, niin ihan. Meillä tuli apuri tänne katsomaan myöskin bodituloksia. Niin nestettä kropas on luonnollisesti enemmän. Tuossa on noin viime kertaiset. Niin. Se on ihan selvää. Rasvamassa ollut tuossa toi 6,4 kiloa. Siinä ennen kisoja tuossa nyt 6,7. Ja
niin kuin Ossi tuossa sanoi, niin toi lihasmassan lisäys nyt tulee siitä tosin bodilla, että nuo lihakset, kun ne tuosta täyttyy, kun saa vähän sapuskaa ja nestettä sinne, niin siitä tulee toi pieni illuusio, että tässä ei ole nyt kuukaudessa yhtäkkiä tajuttu lihasmassaa. Se, mikä itseä tässä nyt kiinnostaa, niin toi rasvan kertymisen välttäminen. Se on siinä, että tuossa on toi viime kertainen rasvamassa ja rasvaprosentti, ja tuossa on sitten tällä hetkellä. Ja tuossa itse asiassa, saanko samaa kuvaa, tuossa aikaisemmassa, niin huomaa tuon, miten nuo jalat on ollut tyhjänä, ja se kyllä näkyy nyt jo ihan peilikuvasta toi, kun jalat on täydemmät, mikä heijastuu tossakin, niin on kyllä aika eri muotoisen näköiset nyt heti, kun on ruokainestettä, mutta kun lavalla se on vaan se, että mistä sitä tingitään, siitä kireydestä vai siitä täyteläisyydestä. Ne on vähän aina semmosia haastavia noissa lavakuvioissa. Ja tossa on taas mittaushistoriaa, että miten se homma tässä on mennyt, mutta tässä tuolla perusaineenvaihdunta näyttää hiukan jo korkeammalta tuossa tuon mukaan kuin edellisessä. Tosi positiivisesti itse yllätyin näistä tuloksista.